Mari, mikä sun nimi on? Mun nimi on Susanna. Mikä ikäinen sä oot? Mä oon 22 vuotta. No, mikä sun lempiväri on? Lempiväri on liila. Ja onko sulla jotain lempieläintä? Tää on lempieläin, semmonen söpö pikkunen. Kiitos. Tässä on äiti. Tässä isi. Täällä minä. Äitillä on tämmöset kiihaarat, hiukset. Iskällä tämmöset ruskeet. Ja mulla on tämmöset vaaleet. Täällä on meidän koira. Tuli hirveän lujaa tuohon noin. Sitten nää on ulkona, niin täällä sattaa vettä näin tosi paljon. Ja vettä sattaa täällä näin. Sitten maa on mennyt vähän tämmöiseksi mutaiseksi, kun on satanut vettä.